No niin, tervetuloa tänne Jyväskylään. Ollaan yliopistokaupungissa, niin sitten tietysti aloittaa akateeminen vartti myös tämä yliopistokaupunki. Ei mitään, mutta ihan hienoa, että teillä on tullut tänne porukkaa paikalla ja lisäksi sieltä on vielä tulossa. Onneksi tuolla ja on vielä vapaana. Mä oon Riitta Tyniemä täältä paikallisesti järjestäjien puolesta. Toivotan teille tervetuloa tänne festareille ja koko päivässä tänne meidän kanssa juhlimaan. Tässä on tarkoitus keskustella teemalla miljoona eläkeläistä, miten arjessa selviydytään. Ja meillä on tässä useampi panelisti mukana. Meillä on aika tiukka aikataulu. Panelistilla on varmaan paljon asiaa, niin ei varmaan mitään hirveän pitkiä esittelypuheenvuoroja. Voitin siinä oman puheenvuoron alussa jotain kertoa kuitenkin. Ja on tarkoitus, että nämä puheenvuorot Kaijan ja Pälvin ja Sepon käydään ensin ja sitten vielä katsotaan paljon, kun siinä on mennyt aikaa. Tunnin jälkeen pitää vähän seisomaan, liika istuminen on pahasta. Mutta ei kauhean paljon tunkata siinä välissä, eikö niinkään? Mutta joka tapauksessa sitten Jorma kommentoi näitä. Sitten yleisöllä on puheenvuoro siinä vaiheessa, eli mielellään varmaan säästätte ne kysymyksenne sinne vastaan, tai kommenttinne. Ja sitten lopuksi jätetään vielä panelisteiden loppupuheenvuorot. Aikataulussahan sanottu, että tämä kestää 12, mutta tässä tilassa alkaa seuraava tilaisuus vasta 2, joten meidän ei ole pakko lopettaa 12. Mutta ei mennyt varmaan 2 asti täällä kuitenkaan olla. Keritään mennä syömään ja keritään mennä muihin keskusteluihin vielä osallistumaan myöskin tänään. Ja eihän kukaan jaksa tuntikoon tulla istua, vaikka olisi kuinka mielenkiintoisia hyviä aiheita olemassa. Ei sitä tiedä. No ei tiedä, niin teillä on niin mielenkiintoiset esitykset. Ja ajatus oli sillä tavalla, että erikoistutkija Seppo Ruotsalainen aloittaa puhumalla eläkepolitiikasta. Sitten Päivi Uusitalo, joka on ansioitunut muun muassa eläkkeensaajien asumistukiarvessin aktiivina ja niin edelleen. Puhuttiin eläkeläisten tilanteesta ja asumistuen leikkauksista. Sitten Kaija Kiesling, joka on muun muassa Turun vanhustyön neuvottelukunnan puheenjohtaja, niin puhuu vanhustenhuollosta ja sen haasteista. Eli kolme tämmöistä aika tiukkaa aihetta meillä on tässä heti alussa. Ja minä yritän sitten jakaa teille puheenvuoroja. Pistän tästä kiertämään osallistujalistan ja pyörittämään sitä sitten eteenpäin, jos tulee uusia ihmisiä tässä väliajalla. Niin, eli tämä on TSL-järjestelmän tilaisuus, niin täytetään sitten nämä TSL-osallistujalistat. Ei muuta kuin Seppo, ole hyvä. Joo, kiitos ja hyvää aamupäivää kaikille. Tässä on ollut semmoinen mahtava matka vaan tuolla, kun kaunia sitten läksi vähän vajaa 6, niin sitten se oli yhtä tuloa. Ja hyvä, että onnistui, kun kaveria ajoi sen verran vauhdikkaasti. Mutta asiaan, ja tässä on tämä eläkeohjelma vähän tämmöinen monimutkainen, mutta eiköhän me päästä vielä vauhtiin tässä. Keskeinenhän tässä nyt sanotaan miljoona eläkeläistä. Mutta oikeastaan pitäisi sanoa, että 1,5 miljoonaa eläkeläistä, ja miten arjessa selviydytään. Ja yksi semmoinen keskeinen aihe, mistä nyt on keskusteltu jatkuvasti ja yhä enempi, on tämän työeläkkeitä koskeva niin sanottu taitettu indeksi. Ja minäkin olen siitä puhunut jo vissiin siitä lähtien, kun se 96 otettiin käyttöön. Nyt siinä ollaan vähän päästy vauhtiin. Sehän on yksinkertaisesti, että kun eläkkeitä vuosittain korotetaan tammikuussa, indeksikorotus, niin niitä ei koroteta niin kuin alussa, 60-luvun alussa, ansiotasoindeksin mukaisesti, eli sitten niin kuin ansiotaso nousee, vaan korotetaan
80% hintakehityksen mukaan ja vain 20% ansioiden kehittämisen mukaan. Ja tämä, kun inflaatio on matala ja näin, niin se on johtanut siihen, että eläkkeet on jäänyt, se on mennyt vähän kuin lehmän häntä, se eläkkeiden kehitys. Ja, eli siinä tässä on mulla kuviokin siitä, että eläke joka vuonna 1995, vaikka nyt hitsarilla oli 60% silloisesta palkasta, niin nyt se hitsari, joka on ollut eläkkeellä tähän saakka, niin 2014 hänen siis eläkkeensä siitä hitsarin nykyisestä palkasta on vain 47%, eli ostovoima heikkenee tuollaista prosenttiyksikön vauhtia ja tulee alaspäin. Asia on vielä niin, että aluksi, niin kuin sanoin, 60-luvun alussa se oli 100% se korvaus siitä ansiosta. Sitä jatkui sitten vuodesta 63 vuoteen 77, jolloin sitten miettu se hätätilahallituksen aikana. Hätätilahallitus, Kekkonen runnasi sen kokoon, kuoli 60 000 työtöntä maassa. Ja tänä aikana siirryttiin puoliväli-indeksiin, eli eläkkeitä tarkistettiin puoliksi hintakehityksen ja puoliksi ansiokehityksen mukaan. Ja sitten vihdoin 1995 Paavo Lipposen johtaman hallituksen aikana siirryttiin sitten tähän taitettuun indeksiin. Tällä taitetulla indeksillä on hyvin paha vaikutus eläkeläisten toimeentuloon. Ja nyt on esimerkiksi niin, että tämä ei ole ollenkaan tietysti häävi, tämä eläkeläisten taloudellinen asema, että EU:n määrittelemän köyhyysrajan alapuolella, se EU-köyhyysraja on tuossa 1200 euroa kuukaudessa, niin ja se köyhyysraja, sen alapuolella elää Suomessa. Tässä on niin kuin semmoinen paradoksi, että tämä esimerkiksi taitettu indeksi vaikuttaa sen, meillä on iän mukana, kun henkilö ikääntyy, niin hän köyhtyy samalla. Ja nyt tällä hetkellä maassamme on noin 700 000 eläkeläistä, jotka ovat tämän köyhyysrajan alapuolella. Ja siellä sitten vielä erityisesti, että yli 75-vuotiaista noin 20% on tuon rajan alapuolella. Yli 85-vuotiaista noin 30%, eli kolmannes, ja 100-vuotiaista noin lähes puolet. Eli voisiko tästä nyt semmoisen kömpelön välitilinpäätöksen tehdä, että jos tässä maassa aikoo ottaa tavoitteekseen turvallisen, taloudellisesti ja sosiaalisesti turvallisen elämän, niin ei kannata tavoitella 100 vuoden ikärajaa
eli sen mittaista elinkaarta. Mutta tämä lääketiede on hyllännyt samanaikaisesti ja tilanne on sellainen, että luin tuossa, olemme kuulleet muutkin ehkä, että tänä vuonna syntyvistä tyttölapsista puolet tulee saavuttamaan 100 vuoden ikärajaan, mikäli kehitys kehittyy tämmöisenä kuin mitä se nyt on mennyt. Ja tänään antaa viittauksen siihen, että puhutaan, että puhuvat nämä poliitikot, että emme voi jättää valtion velan vuoksi lapsillemme ja lapsen lapsillemme, mutta sellaista tulevaisuutta, että on velkaa, mutta kyllä me eläkeläisikäluokka joutuu ottamaan huomioon tulevat sukupolvet. Ja sitten tässä on tietysti on tämä asia, josta Pälvi tulee varmaan puhumaan myöskin näistä. Ongelmahan on erittäin suuri täällä niiden kohdalla, jotka saa kansaneläkettä ja takuueläkettä. Ja sillä on siellä on sellainen tilanne, että ne on todella vaatimattomia nämä eläkkeet, että sitten vielä semmoinen, viittasin tuossa noihin ikäluokkiin, erityisen vaikeassa asemassa ovat 65 vuotta täyttäneet yksin elävät naiset. Heistä noin 28%, eli kolmasosa, on köyhyysrajan alapuolella. Ja kansaneläkkeen saajia oli maassa vuoden 2014 lopussa 670 000, heistä vanhuuseläkkeen saajia 420 000. Täyttä kansaneläkettä sai noin vähän yli 80 000. Kansaneläkkeen määrä vuonna 2015, ainakin tämmöinen lukema on, että yksin asuvalla 636 euroa ja parisuhteessa olevana 564. Täyttä kansaneläkettä voi saada vain silloin, kun ei ole lainkaan työeläkkeitä tai on niitä vähän. Enintään 56 euroa saa olla, että saa täyden kansaneläkkeen. Takuueläkettä maksetaan sitten henkilöille, joiden kokonaiseläke on pienempi kuin takuueläkkeen täysimäärä, joka on nyt ollut kai 746 euroa. Siihen on armollisesti, eikö ole annettu 23 euron, tai ollaanko antamassa? 20 ja 23 euroa. Joo. No se on tässä on siis joka tapauksessa on niin valtava ero, jos me ajatellaan sinne EU:n köyhyysrajalle 1200, että näitä eläkkeitä, niitä ei millään indeksikorotuksilla pystytä parantamaan, kun vielä kansaneläkkeitä nostetaan hintaindeksin mukaan. Joten ainoa keino on siis reipas tasokorotus ja näin. Ja tietysti sitten työeläkkeiden puolella nyt on voimakkaasti vaaditaan paluuta ansiotasolle. Ja tässä on sitten muun muassa sellainen, että nämä työeläkerahastot, ne ovat kasvaneet mahtavalla tavalla siten, että
Ne oli jo tuosta kesäkuun, ne oli kesäkuussa 1470 miljardia. Nyt ne on noussut 183 miljardiin. Ja tuota, saman aikaan työeläkemenot ovat olleet 23-4 miljardia. Eli tuota, työeläkevarat ovat 7,5 kertaiset eläkemenoihin verrattuna. Nyt on alettu ihmetellä yhä enempi sitä, että miksei näitä eläkeyhtiöiden varoja käytetä eläkkeiden nostamiseen, vaan niitä sijoitetaan epämääräisiin rahastoihin. Niitä Suomen eläkevaroista 7 miljardin kaupalla on pörssiyhtiöissä ja 70% on sijoitettu ulkomaille. Ja sitten samanaikaisesti ihmetellään, että miksi Suomessa puuttuu pääomia. Nyt on professoritasoja myöten on vaadittu, että ennen kaikkea pienempiä eläkkeitä pitäisi nostaa. Sitten tämä on omituista peliä, tämä työeläkeyhtiöiden toiminta, sikäli että nämä ovat vaarassa romahtaa. Elämme globaalissa taloudessa ja tästä on varoitettu, että näin voi käydä. Ja tuota, sitten tässä on vielä semmoinen tekijä, että tämä Suomen 3A-luokitus, jonka Fitch ja Standard & Poor's ovat antaneet, niin sehän pysyy sitkeästi siellä tota, 3A:ssa, tuliko se nyt AA+ jostakin. Ja me ollaan eläkeläisjärjestössä tultu siihen tulokseen, että nämä 3A perustuu näihin eläkeyhtiöiden miljardiin omaisuuksiin tai rahastoihin. Ja tämä perustuu siihen, että nämä luokittajat olettavat tai teeskentelevät olettavansa, että nämä varat ovat Suomen valtion hallussa, mutta nehän on eläkeyhtiöiden käytettävissä, eläkeyhtiöihin koottu, ja itse asiassa ne on meidän kansalaisten, työntekijöiden kokoamia ja sitten yrittäjien, että nythän sitten, jos Suomi joutuu kriisiin, mikä on täysin mahdollista, Kreikan tie saattaa uhata meitä, jolloin sitten velkojat sanoo, että teillähän on ne lähes 200 miljardia siellä. Ja eikä tämä ole mitään harhakuvitelmaa, koska me tiedämme, miten Kreikassa on käynyt, lentokenttiä ja satamia menee. Ei siellä tulisi siinä tilanteessa painamaan tämmöiset eläkerahastot kovinkaan paljon. Nyt oli se sen vuoksi, että nämä on niin kuin ylikasattu, sitten maksetaan mahtavia palkkioita eläkeyhtiöiden johtajille, bonuksia, Kevaa, kunnallinen eläkevakuutus, siellä on vaihtunut toimitusjohtaja vissiin 3 vuoden sisällä 3 kertaan, viimeinen lähti, toistaiseksi viimeinen, ja pisti taskuihinsa 228 000 euroa erorahaa. Ja viime sunnuntain Kansanradiossa yksi sanoi, että tämä on ihan mahdotonta, että se on hänen 10 vuoden palkkansa. On korostettu sitä, että pitäisi nostaa kaikkein pienimpiä eläkkeitä,
rutkasti ja siihen rahaa olisi. Ja siitä olisi semmoinen etu, että kansantalous nousisi, koska nämä eläkeläiset, ne käyttävät kaiken siellä alapäässä ja korkeammalla kulutukseen. Ne sais kulutuksen rattaat saataisiin pyörimään. Nyt tämä on niin kuin voiton tavoittelua, jossa pyritään saamaan entistä suurempia voittoja entistä epämääräisemmistä hedge- ynnä muista rahastoista. Ja tähän pitäisi saada muutos, ja ennen kaikkea pitäisi saada niin, että pitäisi eläkeläisten edustus saada näihin eläkeyhtiöiden hallintoneuvostoihin. Mutta niin kuin nämä työmarkkinaneuvottelut nyt osoittavat, niin pääomapiirit ja työnantajapiirit eivät taho hyväksyä millään työntekijöitä. Nehän ei nyt hyväksy paikallista sopimistakaan enää. Ja mä luulen, että siinä on syynä ratkaisevasti se, että he pelkäävät, että työntekijät pääsisivät liikaa vaikuttamaan asioihin. Olen todennut, että SAK on sanonut usein, että miljoona jäseninen SAK, sillä on oikeus puuttua asioihin. Ja no miksei me voida sanoa, että 1,5 miljoonainen eläkeläisväestö, niin mehän ollaan ihan moppena, kun meillä ei ole siis minkäänlaista päätösvaltaa eläkeyhtiöissä. Niitä eläkeyhtiöitä on 13 kappaletta. Niitä on puhuttu, että pitäisi yhdistää ja saneerata se niiden tilanne. Sanotaan, että niille ei voi mitään. Miksei eduskunta voisi säätää lain, jos se haluaa. Nyt täytyy siihen alkaa vähitellen, ettei mene muiden puheenvuoroja. Aika alkaa sulla loppuun. Joo, niin näinhän se on. Mä sanoisin, että tämmöinen vaatimus, että olisi, että on vaadittava niin sanotun taitetun indeksin korvaamista palkkaindeksillä pienempiin eläkkeisiin, kansaneläkkeisiin ja takuueläkkeisiin. Minäkin olen kirjoittanut sellaisen kirjoituksen kuin, että takuueläke takaa köyhyyden jatkumisen. Ja sehän on totinen tosi. Näihin on saatava tuntuva tasokorotus. Eläkerahastojen varoja on käytettävä näiden pienempien eläkkeiden, ennen kaikkea niiden kohottamiseen. On kiellettävä lailla eläkejohtajien ylisuuret palkat, palkkiot ja bonukset. Tuo, mitä sanoin, on avattava eläkeläisväestön edustajille pääsy eläkeyhtiöiden hallintoneuvostoihin ja muihin. Ja sitten vielä se, mitä en käsitellytkään, mutta eläkeläisiin kohdistuva epäoikeudenmukainen verotus on korjattava. Totuus on, että eläkeläisten verotus on 12 500 euroa vuodessa, niin se taso on niin siitä ylöspäin kaikilla tasoilla. Eläkeläisten verotus on työssäkäyvien verotusta korkeampi, ja siinähän ei ole järjen hiventä. Ja sitten vielä varmaan se, että siihen kaikkein vanhimpaan väestön osaan, erityisesti siihen kohdistuvat leikkaukset, on lopetettava. Ja nyt oppositio on jättänyt välikysymyksen eilen koskien, mutta ehkä siitä voi sitten vielä palata siihen asiaan. Kiitoksia.